Heissuli heissuli. Tervetuloa kuuntelemaan mun höpinöitä. Mulla on ollut mielessä sellainen teemamaat, että mä voisin kertoa tämmöisestä ajatuksesta, jota mä oon pohtinut monta kertaa. Mä oon tavallaan ottanut semmoisen vertauksen, että mä vertaan ihmiskuntaa, sanotaan nyt vaikka lukioikäiseen nuoreen. Ja mitä sieltä lukioikäiseltä nuorelta vaaditaan, kun se on kasvava nuori ja aikuistuva nuori. Niin lukioikäisellähän nuorella on vanhemmat toivottavasti auttamassa, tukemassa, opettamassa ja sitten on aikuisia muitakin ympärillään, koulun opettajat, jotka ohjaa, kannustaa, opettaa erilaisia taitoja. Ja pikkuhiljaa se nuori pikkuhiljaa se nuori siinä sitten kasvaa siihen vastuuseen, nuoren ihmisen vastuuseen ja oppii työskentelemään sen koulumenestyksen eteen, tekee erehdyksiä, ja oppii uudestaan siitä sitten vaan jatkamaan. Ja siellä on se aikuisten tuki takana, mutta sen nuoren täytyy kuitenkin itse elää se oma nuoren ihmisen vaihe. Sen täytyy itse tehdä ne koululäksyt. Sen täytyy itse mennä aamulla sinne kouluun eikä jäädä supermarketteihin hillumaan. Eli tämmöinen tämä voisi olla mun mielestä semmoinen arkitason esimerkki, kun mä tykkään vetää nämä henkiset jutut arkitasolle. Niin tämähän olisi esimerkki valon voimista, jotka tukee nuorta ihmistä kasvamaan, löytämään omat voimavarat, erehtymään ja yrittämään uudelleen. Itsetunto rakentuu, persoona rakentuu ja nuori oppii elämästä jotakin, hän oppii itsestään jotakin tulevaa aikuisuutta varten. Jos tämä kuvio keikautettaisiin toisinpäin, mikä olisi tavallaan pimeän puolen versio tästä? Pannaan kaikki tämä nurinpäin, koska pimeys on valon kääntöpuoli. Tai siis sen valon asiat nurinpäin. Pimeä versio tästä voisi olla semmoinen, että vanhemmat ohjaa lasta ja nuorta, että sun ei tehdä yhtään mitään ja saa luntata koulussa ja koulun jättäisi mennä ja opettajille saa näyttää keskisormea ja sitten kokeista päästään läpi jotenkin keplottemalla ja lahjomalla opettajia ja kaikkea tämmöistä näin. Ja opettajat vaan ruokkis nuoressa näitä samoja ajatuksia, että ihan turhaa hikoilla ja tehdä töitä, että tämä maailma on niin paska, että täällä ei kannata opetella eikä kasvaa kunnialliseksi ihmiseksi, joka on ahkera ja luotettava ja rehellinen ja silloin eettinen selkäranka. Ei kannata mitään semmoista itselleen kasvattaa, että ihan meet vaan aina sieltä, mistä rima on alin. Ja otat vaan kaikki kepulikonstit käyttöön, mitä ikinä osaat. Tähän olisi se pimeä versio. Ja tämän pimeän version, siihenhän sisältyy sitten se, että ensinnäkin se lukioikäinen nuori, se kasvaa ihan vinoon.
Kun meissä kaikissa ihmisissä meissä on se valo- ja varjopuoli. Sen varjopuolta on ruokittu koko ajan. Ja sen valo-ominaisuudet, ihmisyyden myönteiset niin kuin piirteet tavallaan, niin ne ei pääse kasvamaan. Ja tämmöisestä ihmisestä tulee sisäisesti heikko, siitä tulee samanlainen manipuloija ja hyväksikäyttäjä kuin mitä hänen ympärillään olevat aikuisetkin on. No tämä on ihan selvä tietenkin kaikille. Tämä nuori ei opi mitään. Se ei löyä itsestään positiivisia voimavaroja, vaan sillä on vaan ne niin kuin kielteiset tavat ratkaista ongelmia. Ei ole rakentavia, positiivisia, niin kuin inhimillisiä ja muita ihmisiä huomioon ottavia ratkaisumalleja. On vaan itsekkäitä. No umpikujaanhan tämmöinen elämä silloin johtaa. Ja jos mä nyt vielä lisään tähän tämmöisen, niin tämmöisellä pimeällä puolella niin opettajat opettaisivat, että ei sun tarvitse päästä mistään kokeesta läpi, että kun sun vanhemmat vaan maksaa mulle 5000 euroa, niin mä annan sulle valmiit vastaukset. Mä ratkaisen sun ongelmat. Tai jos sä jäät kaupan näpistyksestä kiinni, niin mä tuun puhumaan sut ulos sieltä, että mulla on poliisissa ystäviä. Eli pimeän puoli ei ruoki tässä esimerkissä sen nuoren omaa kykyä ottaa vastuuta, ratkaista ongelmia ja mennä aina vain elämässä eteenpäin, kasvaa aikuiseksi ja ottaa aina vain isompia haasteita vastaan ja ratkaista niitä mahdollisimman niin kuin rakentavalla tavalla. Tämä esimerkki voi tuntua varmaan kaikista niin kuin aivan itsestään selvältä, että no mitä se sisko siinä sössöttää. Mutta tämä ei ole itsestään selvä, kun me mennään henkisten kokemusten ja näkymättömän puolelle. Yhtäkkiä monellakin ihmisellä saattaa kadota tämä arkitason normaali koodisto. Tämä sama laki pätee henkimaailmaankin. Ja vaikka mä nyt tässä lauon näillä videoilla mun mielipiteitä, mun käsityksiä, niin mun tarkoitus ei ole todellakaan niin kuin, tarjota jokaiseen asiaan jotain vastausta tai ratkaisua, eikä mulla edes ole sitä. Kenelläkään ihmisellä ei ole kaikkiin asioihin jotakin vastauksia ja ratkaisuja. Ja mä en myöskään mene sen taakse, että tämä on nyt kanavoitua tietoa. Arvostan ihan älyttömästi kanavointikykyä. Mulla on sitä itselläkin jonkun verran. Mutta mä en mene näissä videoissa sen taakse, että tämä on nyt kanavoitua tietoa. Siihen on monia syitä, mä voin ehkä myöhemmin palata siihen. Mutta okei, missä mä äsken olin? Niin, että mä en voi tarjota vastauksia, mutta mä heitän niin kuin impulssin miettiä, että kun me siirrytään näkymättömän puolelle, niin heitetäänkö me saman tien se meidän maalaisjärki, joka on meillä arjessa toiminut ihan hyvin, niin heitetäänkö me se saman tien jorvakkoon? Koska välillä tuntuu, että aika moni heittää. Viitaten noihin mun ensimmäisiin videoihin, niin tuntuu, että on paljon liikkeellä semmoista valtavaa innostusta siitä, että mä nyt vertaisin tähän lukiolaiseen ja näihin aikuisiin ihmisiin sen lukiolaisen ympärillä. Niin tuntuu, että ihmiskunta on ikään kuin lukiolaisen iässä henkisesti, kehityksellisesti. Ja me ollaan menossa ylioppilastutkintoa kohti.
jotta me päästäisiin sitten ammattiopintoihin eteenpäin. Että me ollaan aikuistumisen kynnyksellä. Mitenkään ajattelematta tällä nyt niin kuin ilkeästi tätä, mutta mun mielestä tämä lukiolaisvertaus sopii ihmiskuntaan noin niin kuin kokonaisuudessaan. Niin nyt sitten tässä meidän niin kuin ylioppilaskokeen kynnyksellä, kun meidän pitäisi jättää lapsuus taakse, niin meille tarjotaankin ulkoa tulevaa apua, joka suorittaa kokeen, sen ylioppilaskokeen meidän puolesta. Tämä on mun mielipide. Mä en väitä mitään muuta kuin, että tämä on mun mielipide, joka koostuu mun elämänkokemuksesta näin. Mä en edelleenkään väitä, että tämä on mitään kanavoitua tietoa. Koska mä haluan ottaa ihan itse vastuun siitä, mitä minä puhun. Tämä on mun käsitys, että nyt meille tarjotaan semmoista ratkaisua, että ei mitään hätää kuule, että sä oot jättänyt kotiin, että vähän niin kuin nyt joku aikuinen osapuoli täällä puhuisi tälle lukiolaiselle, että sulla on paljon niin kuin kursseja suorittamatta. Mutta älä välitä mitään, että me tullaan ja me suoritetaan ne kurssit sun puolesta, että sä pääset tämän niin kuin ylioppilastutkinnon läpi. Eli tässä viestissä, jota meille nyt työnnetään vähän joka suunnalta, niin siinä on se maku, että se tulee vähän niin kuin, se tulee enemmän sieltä varjon puolelta kuin sieltä valon puolelta. Sieltä valon puolelta, jos se viesti tulisi, niin että nyt otat lusikan kauniiseen käteen ja istut perseilles ja käyt kurssit läpi. Ja teet sen, mitä sulla on jäänyt tekemättä. Mutta se viesti ei ole tämä, ei. Kun se tulee jostakin meidän ulkopuolelta. Joko maapallolta tai jostain muualta. Joku suorittaa meidän ylioppilastutkinnon ja tekee jonkun vittumaisen jutun meidän puolesta. Mutta mikä mun käsitys on, mikä mun kokemus on, valo ei toimi näin. Ei ainakaan kovin korkea valo. Koska pimeys tekee tämmöisiä houkuttelevia kauppoja. Pimeys tekee kauppoja, jotka vetoaa siihen meidän varjopuoleen, siihen meidän laiskaan, pelokkaaseen, avuttomaan puoleen. Me ei osata tätä, me ei pystytä tähän, mä en viitti. Mua pelottaa liikaa. Ja me tiedetään, mä en sano tässä nyt kauhean tarkasti näitä asioita, koska varmaan useimmat tietää, mistä puhun. Ihmiskunnan historia on täynnä näitä tilanteita, jossa joku meitä suurempi voima, joka ei ole ollut ihan meidän asialla kuitenkaan, tekee meidän kanssa kaupat. Ja se ylioppilastutkinto, minkä ne tarjoaa meille tehtäväksi meidän puolesta, niin se ei tule ilmatteeksi. Tätä voi verrata, niin kuin, mun mielestä tämä on ihan hyvä suuntaviiva, niin kuin jokainen miettiköön itse ja määritelköön sen, mikä on heidän mielestään niin kuin valon toimintaa, mikä on pimeyden toimintaa, mutta sitä voi mun mielestä hyvin maanläheisesti verrata siihen, että jos me otetaan se lukiolainen tähän taas takaisin, niin lukiolaisen vanhemmat ja sen opettajat tekisivät sille lukiolaiselle aivan hirvittävän karhunpalveluksen, jos ne suorittaisivat sen ylioppilaskokeen sen lukiolaisen puolesta. Ennen kaikkea se olisi epärehellistä. Sitten se nuori ei oppisi mitään. Ja nuori saisi käytännön opetuksen, että valehtelemalla ja tekemällä rikoksia ja olemalla laiska ja kaikkea tätä sä pääset elämässä eteenpäin. Mä en olisi tässä,
jos mä en olisi käyttänyt mun maalaisjärkeä. Tämän kuvatun kaltaista maalaisjärkeä. Mä en olisi tässä. Mulla on aikamoisia henkisen maailman kokemuksia, hyviä ja huonoja. Ja se, mikä mut pelasti, niin kun, se valontie, se on aina kapeampi kuin se pimeyden tie. Se, mikä mut pelasti niin oli rehellisyys, itsetutkiskelu, tosi elämän faktojen, todellisuuden myöntäminen. Okei, nyt tässä hommassa on nyt käynyt näin, tai ei mennytkään niin kuin mä kuvittelin. Ja sitten itsesuojeluvaisto, mä otan jalat alleni ja mä lähden pois siitä tilanteesta ja ihmisen luota. Ja maalaisjärki, itsesuojeluvaisto pelasti mut. Ja se, mikä tapahtuu yksilöllä, se tapahtuu ihmiskunnallakin. Mä oon vaan osa tätä yhtä samaa ihmiskuntaa kuin kaikki muutkin. Mä liputan aina maalaisjärjen puolesta. Kun nyt puhutaan hirveästi kaiken maailman sydäntietoisuutta ja muuta, joo, se on kaiken keskiö, mutta ihminen voi olla myös hyvän tahtoinen hölmö, jota muut käyttää hyväkseen. Ja se sydäntietoisuus tarvii järjen, maskuliinisemman energian siihen viereen, oman voiman, että sitä solarplexuksen asioita, niitä on pakko käsitellä. Ja sitten tässä jo silloin me astutaan sille kysymykselle, että lähteekö tässä elämässä niin kuin käsittelemään minän ja persoonan kipupisteitä ja katsomaan, että missä ne heikkoudet on. Ihminen on vahva silloin, kun se tietää heikkoutensa. Vaikka ne heikkoudet ei katoaisi mihinkään, mutta kun mä tiedän, mitkä mun heikkoudet on, esimerkiksi, että mut voi puhua äkkiä yli johonkin juttuun tai jotain. Mulle voi myyä vaikka kuution hiekkaa tai niin silloin me ollaan niin kuin selvimmillä vesillä meidän itsemme kanssa. Ja nyt minusta tuntuu, että on valtavasti porukkaa, jotka ei ole selvillä itsensä kanssa ja niillä on ahdistus ihmiskunnan tilasta ja tulevaisuudesta. Ja sitten ne luulee, että niin positiivinen ratkaisu tähän on, että joku ulkopuolinen voima tulee auttamaan meitä lukiolaisia suorittamaan ylioppilaskokeen, joka on rituaali, niin kuin semmoinen oppiaskelma, jossa aletaan aikuistua ja ottaa vastuuta omasta elämästä. Näin mä tämän näen. Käyttäköön se tätä ajatusleikkiä hyväkseen, joka näkee tässä jotakin, mutta tämä tällä erää. Palataan.